No niin, Markku Saarinen. Noin vartti aikaa, kun alkaa aika kova rupeama. Mitäs tässä alkaa tapahtumaan? No tässä rupeaa tapahtumaan nyt 24 tunnin pyöräily kello 12. Nyt alkaa jo huomenna sitten kello 12 tämä homma loppuu. Että se on nyt tämä teema tällä kertaa. Oliko jotain matkatavoitetta asetettu? No, minä olen pannut semmoisen, mulla on kauan aikaa jo ollut niin kuin semmoinen haamuraja, että jos vuorokaudessa pystyisi tällä niin kuin treenerin päällä ajamaan semmoisen 1000 kilometrin siivun, niin se olisi niin kuin sitten semmoinen oikein semmoinen haamuraja. Ja itselle on nyt ajatellut, mulla on aika rankka viimeinen kuukausi nyt takana, ja treenienkin puolesta ja monen muun asian takia, niin nyt on itselleni pannut tavoitteeksi tälle reissulle, että semmoinen 900 kilometriä, jos mä pääsen, niin mä oon tosi tyytyväinen. Ja kaikki siitä, mikä menee sitten yli, niin mahdollisesti yli, niin sitten on kaikki kohdalla. Mutta 24 tuntia on pitkä aika, siinä kerkiä tapahtua jopa ensimmäiselle tunnille semmoisia asioita, että leikki pitää lopettaa kesken, että nämä ei ole yksinkertaisia juttuja. Näin on. Mitäs tauot? Kuinka monta taukoa olet kaavaillut? Mitä tauolla tapahtuu? Joo, tämä pyöräily on semmoinen mielenkiintoinen homma, että vähän niin kuin etukäteen on vaikea sanoa sitä, että milloin pidetään taukoja. Että joskus menee 10 tuntia, ei ole vielä pidetty yhtään taukoa, joskus menee enempi. Joskus pitää jo ensimmäisen tunnin aikana pitää tauko, että miten elimistö lähtee niin kuin käyntiin ja niin edelleen. Ja sitten se, mikä asettaa niin kuin hirveästi haastetta, niin on se, että myös 24 tunnin jutussa se on jo niin paljon pitkä, niin täytyy välttää hiertymiä, koska ne saattaa sitten lopettaa se homma hyvin äkkiä heti alkuunsa. Ja ne asettaa niin kuin semmoisia omia haasteita tähän hommaan, että voi joutua pitämään muutaman minuutin ylimääräisen tauon niin kuin kehon huoltoa varten vain. No, sulla on tietenkin huipputuotteen, Nordforsin tuotteet käytössä tässä näin. Miten oot tankannut tässä ennen suoritusta ja mitä sen aikana? Joo. Kyllä täytyy sanoa, että sanoit ihan oikein, että huipputuotteet on mulla käytössä. Nordforsin tuotteisiin olen ollut tyytyväinen sen käyttökokemuksen perusteella, mitä on niistä nyt saanut. Ja kylläpä tähänkin on valmistauduttu juuri näillä tuotteilla. Eli on tankattu niin kuin suola- ja elektrolyyttitasapainoa Extremellä. Ja sitten Endurancella ja Speedkillsillä, että nämä tuotteet on ollut mulla nyt sitten. Ja viikolla käytin sitten pikkusen vahvempaa tavaraa, sitä strengthia, jos oli enempi niin kuin valkuaisainetta. Mutta nyt sitten, kun tämä H-hetki on lähestynyt, niin sitten on tankattu aika paljon nimenomaan niin kuin Extremellä ja Endurancella ja Speedkillsillä. Ja tämän hässäkän aikana, niin mulla on jonkin verran kiinteitä ruokaa. Eli mä syön banaania pääasiassa ja sitten valtaosa, eli kaikki energia tulee periaatteessa niin Speedkillsistä, Endurancesta. Ja sitten suolatasapaino, katsotaan miten tässä rupeaa olemaan kuuma, että miten hiki lähtee virtaamaan, niin sitten Extreme otetaan tarvittaessa aina sen määrän, mitä tarvitaan niin kuin elektrolyyttitasapainoa. Minkälaista veikkausta laitat, kuinka paljon kaloreita tässä vuorokauden aikana kuluu? No olen minä sitä vähän ajatellut näin, että tässä pitää nyt kuitenkin 24 tuntia yrittää polkea ja vaikka semmoista kohtuullista haipakkaakin mennään, niin se on semmoista 650–800 kaloria per tunti, niin siitähän on helppo laskea sitten, että kyllähän se melkoinen saldo on huomenna sunnuntaina ja vielä sen jälkeenkin sitten niin aineenvaihdunta käy vielä monta päivää niin kovalla, että kaikki kelepaa kyllä elimistö ja kaikki kuluu. Tsemppiä, Markku. Kiitoksia oikein paljon. No niin, paina, Markku. Ei ole enää pitkästi. No ei ole, no tiedätkö, ei ole enää pitkästi, se on ihan tosi asia. 23 tuntia ja risaa.